Aina syyllinen olo. Se on kuin kahle, joka vie ilon elämästä, sanoi ihminen, joka istui vieressä. Ja niinhän sitä ruvettiin sitten tutkimaan taas tätä tunnetta ja toivotettiin tervetulleeksi. Syyllisyyttähän on nimittäin kahta lajia. Tarpeetonta syyllisyyttä ja oikeaa syyllisyyttä. Ja on ihan hyvä, että me erotetaan nämä kaksi syyllisyyden lajia, koska niihin suhtautuminen on erilaista. Ja myöskin niistä vapautuminen on erilaista. Oikea syyllisyys on tietysti silloin, kun me on tehty väärin. Ja ihminen on syyllinen, vaikka hän ei edes tuntisi syyllisyyden tunteita. Mutta vääränlainen syyllisyys on taas sellaista, että ihminen ei ole tehnyt mitään väärin, mutta hänellä on kuitenkin semmoinen tunne, jota hän sanoo syyllisyydeksi. Sieluhoidossa mä oon tavannut paljon ihmisiä, jotka kantaa tämmöistä, mä kutsusin tarpeetonta syyllisyyttä. Ja silloin ihminen ei ole tehnyt mitään väärin, jos lähdetään sitä tutkimaan. Mutta enemmänkin se tunne on vähän tällaista, että siinä on jotenkin epäonnistumisen tunnetta tai tämmöistä tunnetta, että mä oon vääränlainen tai mä en kelpaa tai mä aiheutan hankaluutta tai harmia jollekin toiselle ihmiselle. Erityisesti nuoret ihmiset saattaa kokea tällaista tunnetta, jota he kutsuu syyllisyydeksi. Niin kuin vanhempiensa edessä, jos he on vaikka opinnoissansa epäonnistunut tai ihmissuhteissa tai työelämässä, kun he on aiheuttanut harmia vanhemmille, niin he kutsuu tätä syyllisyydeksi. No, totta kai he voi sanoa vanhemmille, että he on pahoillaan, että he on joutunut pettymään ja huolestumaan heidän elämästään, mutta ei heillä kyllä mitään aihetta ole anteeksi pyytää näiltä vanhemmilta. Sitten taas jotkut ihmiset syyllistyy helposti sellaisessa tilanteessa, kun he on sanonut jollekin ei tai rajoja asettanut, ei jaksa tai ei halua tehdä mitä joku on pyytänyt. Ja tässäkin on pohjimmiltaan kyse siitä, että he haluaisi tuottaa pettymystä, he haluaisi olla kilttejä. No kun tämmöisen tarpeettoman syyllisyyden taustaa katsotaan tarkemmin, niin siellä usein on semmoinen tunne, että mä en ole tervetullut. Ehkä lapsenakaan en ole ollut tervetullut ja silloin tämmöinen lapsi herkistyy niin kuin katsomaan, että milloin hän aiheuttaa toisille harmia tai vaivaa. Joskus perheessä on tapahtunut esimerkiksi onnettomuus. Joku sisaruksista kuollut tai joku sairaus tai vaikka tulipalo tai vanhempien ero, niin lapsi saattaa tuntea syyllisyyttä siitä, että jotenkin hän on siihen syypää. Ja tämmöisissä traagisissa tilanteissa lapset on kyllä vapautettava siitä, että he millään tavalla olisivat syyllisiä. No joskus sitten taas esimerkiksi kotikasvatus voi olla tällaista syyllistävää ja, tai uskovassa perheessä elämä voi olla vähän niin kuin syntikeskeistä. Eli tälleen niin kuin elämän olosuhteet joskus aiheuttaa sen, että ihmisellä on alttius tarpeettomaan syyllisyyteen. Tasapainoinen ihminen ei syyllisty. Jos hän tietää, että hän ei ole tehnyt väärin, niin ei hän rupea tuntemaan siitä syyllisyyttä. No, jos sä oot tämmönen ihminen, jolla on taipumusta tähän tarpeettomaan, vääränlaiseen, rasittavaan syyllisyyteen, niin pysähdyppä seuraavan kerran, kun tämmönen tunne tulee ja kysy, että onko mä tehnyt väärin? Onko mä todellakin syyllinen? Vai onko kyseessä esimerkiksi muiden väärät teot?
tai ihan muunlainen selitys tälle sun tunteellesi. Niin kun sä tällä tavalla tutustut tähän väärään syyllisyyden tunteeseen, niin se alkaa myöskin heikentyä. Ja kyllä tähän prosessiin sä voit pyytää myöskin Jumalaa avuksi. Koska ihan niin kuin täällä Jeremian kirjassa sanotaan, että rukoillaan näin, että paranna minut, Herra, niin minä parannan. Auta minua, niin minä olen autettu. Ja tämä rukous on kyllä Jumalalle mieluinen rukous. Koska kyllä hän haluaa, että hänen lapsensa eläisi vapaudessa ilman tätä tarpeetonta syyllisyyttä. Ja kai tiedät, että Jeesus on kantanut meidän kaikki taakkamme ristillä. Myöskin tämän taakan, mitä me kannetaan väärän syyllisyyden takia. Kun hän sanoi, se on täytetty, niin sehän pitää sisällään sekä meidän kaikki syntimme oikean syyllisyyden, mutta myös sen taakan, jota on tämä väärä syyllisyys. Ja sitä ei meidän tarvitse itsemme kantaa. Se on kannettu, se on täytetty.